No mutta hei kaikki. Täällä taas Layers of Fearin parissa. Se ei todellakaan tallentanut viime jakson jälkeen. Mä äsken on pelannut varmaan 20 minuuttia näitä kauheuksia läpi taas. Pelästyy sitä pyörätuolle aivan homona taas uudestaan. No mutta, nyt ollaan taas tässä suhteellisen samassa kohdassa. Mä en ihan varmaan mihin me jäätiin, mutta tässä tää protesisisis, mitä mä en osaa lausua vieläkään, enkä tuu varmaan osaamaan ikinä. Kato kersat homopää niinku rupee vuotaa vaan mustaa öljyä. Siis paskin levy ikinä. Tää levy on niin paska, että seinätkin sulaa, niinkun kirjaimellisesti. No hyi vittu. Uus kaappi avan. Oo, meidän pitää kerätä näihin kaikkiin jotain juttuja vai? Tää oli vasta toinen! Oliks oikeesti vasta toinen? Ei jumala, näitä on 6! Ei mun sydän kestä tätä peliä. Joo, hyvän näköinen huone. Läpi vaan. Ei, mitä? Mitä? Minne kaikki hävis? What? Mindfuck? Oh! Tänne! Tuossa tapahtui äsken 10 sekunnin sisällä niin paljon paskaa, että mä en oikeesti kestä. Tulee kuuma, pitää rullata hihat ylös. Noniin. Aha, sit... Häh? Häh? Mitä? Mä en ymmärrä. Minut on mindfuckattu niin pahasti. Pitää vittu! Restless memories! Ah! Mikä vittu toi oli? Mikä sä olet? Ollaan katossa. Häh? Kato. Mun kirjakokoelma. Ja mikä pieni lapsi täällä talossa nyt sit mukaan on. Mikä toi varjo on? Ah! Musta ei oo tähän. Musta ei oikeesti oo tähän peli. Ei alaspäin, ei. Oh! Toi vitun. Tää on oikeesti ihan vitun gay nukke. Jatketaan matkaa, mennään vasempaan. Ei mennä, mennään oikeaan. Op, no ei mennäkään, mennään vasempaan. Op, no ei mennä. Ei täällä ollu näin montaa ovea. Mitä tää peli on tyhmä? Noniin, joo, kohta sieltä hyppää joku. Ai juma, mä tiedän. Mikä toi oli? Mikä toi oli? Easy to forget. Hello! Hei, me ollaan Harry Potterin luolas. Onko tää se valokatkaisija? Ei, tietenkään. Sitten mennään suoraan tänne kirkkaaseen huoneeseen, jos muille sopii. Pimpelipom! Tuu kello. Tahdoin vain soittaa pianoa, mutta painovoima hävisi. Mikä? I need it to remove. Haloo. Kato. Yes. Woohoo. Piirrä. Kolmas osa siellä. Voi vittu. No niin. Lasten huone. Woohoo. Runk. Aa. Okei. Okay. Ois kääntänyt tän lasten huone aika nurinkuriseksi. Selfish. Delirios, aah! Ette oo... Ette nyt vittu oo kaikki lukos. Häh? Häh? Mitä paskaa tämä on? Ignore her. Okei, okay, ignorotaan se. Voidaan me mennä tonne? Onks se täällä? Oh, mä kuolen. Miksi sä syöt mua? Lopeta jo. Oh my god!
Ei, mitä? Mikä toi tuoli juttu on? Onko se muija tuolla taas? Oi vittu. Oikeesti, mitä paskaa tää nyt on? Oppo! Ei, mikä? Ah! Mitä? So many baby heads. Apua! Saanko mä nyt mennä? Mä ymmärrän, täällä on vauvojen päitä. Hiljaa. Ette sula. Ei vittu, se nainen on tuolla. Häh? Joku ihan vitun pieni mies vain piirtää. Mikä? Mikä? Juu, ei. Tänne! Tänne! Oh! Oh, tääkin kiva. Ei tää. Kuole. Tohon. Tähän karuselliin. Ei jumalauta. En katso. Ei! Mitä? Siellä sängyssä on joku. Apua. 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 Hyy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 
Mistä se hyökkää? Se hyökkää ihan just jostain. Tuolla sängyllä tai tuolla sohvalla oli. Ja siellä. Oh fuck. Nyt ei näytä enää niin kivalta. Nyt ei näytä yhtään... ei näytä enää yhtään kivalta. Se menee kaimas. Talentless. Oh fuck. Oh, mikä toi on? Stars fade above you, the room goes dark. No näköjään. Oh fuck. Hyi muna. Here comes a candle to light you to bed, Johnny. Hyi paska. To chop off your head, no thanks. Mikä tää joku goatse vai? Mitä? Mun teksti hävisi. Jaa, joku häntä. Vitun kiva. Avaisko toi vaikka tän lukon? Ah! Hyi muno! Maailman isoin vauva! Yes! Yes! Mikä sä olet? Yi paska. Tähän voidaan lopettaa tää jakso. Tää on ollut aivan törkeetä mindfuckia. Pistäkää peukku ylös, jos nautitte. Tai olitte vähintäänkin yhtä mindfuckattuja kuin meikä. Koitetaan viimeisessä jaksossa saada tää sitten läpi. Eikä siinä. Kiitos kun katsoitte ja nähdään ensi videossa. Morjes!